Oi saat. Joo, vähän rit kyllä. Joo, justiin siihen turrettiin, niin otin osuun. Joo. Mä otan tämän niinku nippanappa. Tai päivittyy. Kahdesti kävi sama homma. Mä yritin mennä vielä tosi varovasti, mutta kuitenkin. Ei ihan riittänyt. Kyllä huomenna töistä päästä äkkiä kotiin, että voi jatkaa tätä haastetta. Väsyttiin kyllä tosiaan tänään kyllä ihan sopivasti. Tuli vähän eilen valvottua. Mitenkö päiväunet ottaa? No vähän silleen joo, mutta en mä kyllä nukkunut mitään päiväunia. Ois kyllä pitänyt. Eikö sulla olisi pitänyt ottaa koko joulukuun lomaa töistä? Sehän olisi ollut kieppistä. Haasteita koko joulukuun. Mä epäilen, että näitä haasteita tehdessä ei paljon kuule lomalta tunnu, mutta on näissä vähän kuitenkin niin luonnetta tarvita. Normipäivä. Normipäivä. Haastepäivä. Normipäivä. Eihän sulla huomenna mitään. Taitaa aika moni sanoa, että haastat vasta se oikea työmaa on, että töissä on rento. Käydään kotona, eikä töissä rentoutumassa, niin voi olla hyvinkin mahdollista. Se on paha, kun tässä ei tunnu miltään, mutta sitten tiedetään just, että kun aamulla kun herään, niin Huhhuh, siinä oli tuurista. Sitten kun oli hyvä toi, kun pääsin heti tänne postiin äsken. Nyt ei taas pari yritystä mennä ihan. No niin. Kankkulan kaivoon. Mä oon aika varma, että mä pääsen tään, niin kohtuullisesti hän sitten on päässä se jääkenttä. Mutta toi on läpi. Yes. Nyt possiin. Kolme yritystä. Tähän on varma sitten. Good luck, kiitos. Se on nyt, se on varma. Varma homma. Thank you.
Yes! Yes! Vittu, jos! Yes! Hyvä, hyvä, GG. Hyvä! GG. Puoli pistettä. Voi saatana. Vielä sit puolitoista. Mr. Tomppaa tulee sieltä. Ai että. Oppirahoja, oppirahoja. Joo, ottakaapa klippiä tuosta äskeisestä. Mä otan itse jossain vaiheessa. Jos mä muistan, niin... Tunti 13. Tuo Tompa Kifikin on, kun pelasi jouluhaastetta ninjapeliä, pääsi bossiin läpi, joka luuli, ettei pääsi. Se meni täydellinen onnistumisen riemu. Hei, tyypit oikeesti, jos ootte siellä chatissa ja mä oon tuossa samassa kohtaa, niin elekkari viekö, muistuttakaa kans siitä, että vaihtaa se asuu siinä. Se portsari ohitus, se oli kallis 50. €50, mitä sillekin äijälle piti lahjoittaa. Puhelinleimasimelle. Noin. Huhhuh. 300 bitsiä. Kiitoksia, Ekierkki, kovasti. Arvostan tätä suuresti. Ei ollutkaan uutta kommenttia tullut. Mä luen samaa kommenttia tuossa. Noniin. Kyllähän tää menee pikkuhiljaa nyt. Tässä on pahimmat epäonnistumiset tehty jo tälle iltaan. Musta tuntuu siltä. No niin, ylös Mega Man. Jes. Ei muuta kuin uutta putkea, nimenomaan. Enemmän jäis harmittaan, kun luovuttais. Eikö se vähän näin oo? Miksi helkkari mä vaihtaisin asuees tässä kohtaa? Nyt kun tarkemmin miettii. No niin, päästään portsarikohtauksen. Huhhuh. Nyt tuli oikea pottikin tuohon. Hyvä Mega Man, Megis! Se on sillä lailla, että suuren epäonnistumisen jälkeen joko yksi mahdollisuus, ja se on vaan nousta. Ja fakta on se. Se oli vähän likeellä jopa tuo kiipeämmin. Elikkä nyt pitää kerrota vähän se, että isku, hyppy, väistöhyppy, alas, isku. Elikkä isku, hyppy ylöskynnykselle,
päästetään salama ja hypätään alas justiin siinä kohtaa, kun se ampuu se salama. Joo. Heitä bumerangia nouda. Vittu, yes! Yes! Ai että! Mahtavaa! Yes! No onko nyt hyvä fiilis? On hyvä fiilis! GG! Ja I-kirjainta tuohon kohtaan ja otetaan vielä yhteen steittiin, noin yksi. 122 pulssi. Se oli helvetin hyvät 122 pulssia sekunnissa. Iskua sekunnissa. Sydän kävi niinku pum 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 pum. Pala kakkua yköisellä. Kyllä, ja kaksi lisäriä jäljellä. Mäh! Mahtavaa. Huhhuh. Huhhuh. Mä tein sen taas sen virheen. Mä en tiedä, miksi mä halusin sitä kuttimiestä käyttää. En tiedä. Alko menee lisääreitä jo niin paljon, että... What the fuck? Alko tuntua mahdottomalta. Ei siinä. No panic, no hätä. Mehän päästään sinne uudestaan. Toista ja kesteis, jos sun pitäis tälle kirroilla, eikä mulle. Epäiletä vähän aihetta. Mutta siinä alkoi kuluu niin paljon lisääreitä, että niin en tiiä. En tiiä. Minä mokasin. Ja nyt se krässäs tuo haipanos, vai mikä on. Hyvä veto. Kiitoksia. Kyllä siinä oma rytmi alkoi olen kasassa. Tää nyt se illan viimeinen yritys. Ei oo. Höpsö. Pomppapa. Pomppaa. Yes. Jotenkin jäi jumittaa tuo. Nessillä ei sun softia kannata laittaa. Tulee muuten Roadrunner. Aha. Oliko tää se Sunsoftin peli? Ei tarvi yrittää tää jälkeen, kun bossi deila. Ai, Snessi tänne. Niinhän mä sanon. Eki Erki. Kyllä se bossi deilaa nyt tässä. Samperi. Nyt mä teen virhe. Mä menin liian kauaksi tuossa. Yes.
kyllä tää vähän alkaa olemaan niinkö selkeämpää tää pelaaminen tänne. Jäätävä virhe tuumas tapahtua tuossa äsken. Minä että täällä ootellut Nessiä. Oli vissi aika korkealla. Sykee musta tuntuu nyt. Pelataanpas tää nyt niin tuota. Päästään sit tuota seuraavaa haastetta pelaamaan. Se aukeaa tuossa kasilta. Niin. Let's go. Nyt mä teen oikein tää. Pitäis olla semmonen petsit, niin tota tulilla, että meenkö vahingossa tappamaan tuon ottanut damaakin. Surunmoista. Pienestä kiinni. Mä jotenkin liian aikaisesti, tai toi jotenkin tuntuu välillä, että se niinkö tapahtuu liikaa tuossa näytöllä asioita, niin se lakittaa tuo Nessi sitten niinkö omalla tavallaan. Ja tässä kannattaa yrittää pysyä poissa nurkissa. Miten täällä sujuu? Morjesta, Arkanoidattik. No. Puoli pisteitä kutkuttelee tässä koko ajan, että nyt on päässyt tänne bossia vastaan. Mutta joo, nurkista kannattaa pysyä. Se on kyllä lähellä kannattaisi pysyä tuolta. Mahdollisimman paljon. Oi pylly! Hei, tuliko nyt affiliate? Hei, onnittelut Eki Erkille! Eki Erkille onnea! Onnea kovasti! Olikohan mulla niin tuota täällä niin tuota semmonen fanfaari niin tuota olemassa. Eikö mitä helkkari, mä laitan väärin. Eikö Eki Erkille appien kunniaksi tämmönen. Onnittelu kovasti. Joo, emoteja pitää tehdä kyllä. Eikö perkele tässä ottanut. Mitä sieltä tulee? Onpas toi Batman vaikea. En minä oo kyllä heti vetämässä. Kovaa! Se on kyllä kovaa kuule. Nyt alkaa kuule kunnon pöhinä tekijärkillä. Kyllähän tää vähän semmonen homma nyt on tyypit, että tässähän pitää niin tuota voittaa tästä pahis nyt. Ui saatana. Ei
Ja puoli pistettä. Käydäänpä vilkaisemassa. Asia. Mutta pitääkö se kenttä mennä läpi sitten kuitenkin? Mitä? Selvä. No. Ja muista tässä nyt voit ottaa damaake. Joo, kyllä mä sen muistan, mutta bossi ei oo tappanut sen. Aa, niin just. Yritetään mennä kuitenkin ilman damaakea. Samperiko jännittää. Tai niitä uloja taas. Nyt pitää niin ampuja ennakkoon vähän, kun ollaan toisessa laitaan. Noin. Tuolta saa ja. Yes. Eikö pitääkö mennä just tuolta? Joo, voit mennä vasenta puolta sittenkin. Testaa tota. Vois kyllä. Oi oi oi, nyt mä otin sitä damakea kuitenkin. Pitää painaa nappia pohjassa, kun laittaa sen beamin, niin tulee pitkä platformi. Ah. Nice! Aika kiva. Thank you.
Sillä voisi hypätä puhelimenkin yli. Niin muuten pystyykö tekemään. Mutta minä tuhlasin kaikki panokset. Saanko mä pitää sen nyt kuitenkin? Portsari. Nämä haasteet on kyllä kovaa koulu. Elämän kovaa koulu. Pienistä asioista kiinni. Hyvä, kun saa tehdä lisäelämäottoon tämmösen hyvän ajoituksen tässä. No ja aina voi syrjäytyä, niin sitten ei tarvi elämään niin paljon harrasta. Elepä nyt. Miksei se ammu tuossa kohtaa? Mitä helkkaria se lakittaa? Aivan käsittämätöntä. Ui, Sandri. Uhu, nyt se hoidetaan tää pois eestä. Nyt tää menee. Yes! Täydellinen ajoitus. Yes! Nyt ei tarvitse tähänkään koskea enää. GG. Kiitoksia tuesta. Enää mä en mekikseen koske vuoteen varmaan ainakaan. Sentäs kävi yli kaksi. Kiitos.